Sanossa. Tai bioweaponssi. Okei, se pingas tohon pitun tonne tähän viereen. Vaippi. 2-2-2-2-1. Okei, kaksi äijä tässä mun kanssa talossa. Mä kräkkäsin sitä vähän. Hyökkä, hyökkä, hyökkä. Ehkä hyppäisin pois. Toinen on tossa. Ei oo kaikki. Molemmat on downis. Toinen on tossa. Ampuu ovesta me vaan. Tosi. Downasin sen siihen. Ja tapauksessa sen sitten loppuun en mennyt varmaan. Nyt meni muuten väärtepäin noin. Ne. Mut sitten se, no joo, ei se mitään, se meni.